No niin, tervehdys kaikille ja kiitoksia vielä tästä kutsusta. Mä olen siis itse Hannu Salomaa ja mä edustan täällä tätä mun verkkolehteä Te ulkopoliittista. Ehkä teistä jotkut jo seuraakin aktiivisesti meidän sisältöä, mutta tässä tällainen pieni esittely siitä, että mikä ihme juttu tämä Te ulkopoliittista nyt ylipäänsä onkaan. No, niin kuin Maria tuossa äsken meidät esittelikin, niin me Te ulkopoliittista, me ollaan verkkomedia ja meidän tavoitteena on tuottaa laadukasta kansainvälisiin ilmiöihin ja suomalaiseen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan keskittyvää sisältöä. Tarkoittaa erilaisia julkaisutyyppejä, näistä kohta vähän lisää. Ja tätä kautta me ollaan omalta osalta luomassa parempaa ulkopoliittista keskustelua. Että miten esimerkiksi vielä kylmän sodan aikaisessa Suomessa ulko- ja turvallisuuspolitiikka oli vähän tällaisen pienen eliitin asia, josta ei juuri käyty julkista keskustelua, niin tämä kehitys on kylmän sodan jälkeisessä Suomessa onneksi kääntynyt toiseen suuntaan, ja sitten omalta osaltaan ollaan tätä edelleen sitten joudutettu, että ollaan pyritty edistämään tällaista ulkopoliittista keskustelua, joka on sitten kaikille saatavissa. No, millaista sisältöä me sitten tuotetaan? No, me tuotetaan erilaisia artikkeleja. Tämä on oikeastaan tämän meidän toiminnan, sanoisinko, erilainen kivijalka. Niin kuin sanotaan, mä en tiedä, seuraatteko te ulkopoliittista aktiivisesti, mutta meillä on muistaakseni muutama erilainen juttutyyppi, mutta sellainen analyysijuttutyyppi, mä kohta esittelen yhden, on muodostaa sellaisen eräänlaisen kivijalan, että nämä juttutyypit, mitä me julkaistaan, ne on sellaisia suhteellisen lyhyitä, ehkä 800-1200 sanaan, eli niissä on monesti sellainen eräänlainen pääväite tai argumentti, jota ne jutut sitten perustelee ja pyrkii taustoittamaan mahdollisimman laajasti. Eli näissä meidän julkaisemissa artikkeleissa sukelletaan vähän niin kuin syvemmälle siihen itse aiheeseen, on se sitten vaikkapa asevelvollisuus Suomessa, kuin mitä tuollaisessa tavallisessa päivälehti-uutisoinnissa tehdään, mutta en voi sen tai tieteellisestä tutkimuksesta vielä puhua, mutta ei mistään kuitenkaan päivän poliittisesta uutisesta. Me tuotetaan myös paljon audiovisuaalista sisältöä, erilaisia podcasteja ja videoita. Meillä on ihan oma erillinen podcast-tiimi tästä kohta lisää. Nämä on aika suosittuja nämä meidän podcastit ja videot. Sitten me ollaan myös tuotettu erilaisia tapahtumia yhteistyössä erilaisten tahojen kanssa. Upseeriliitto, ulkoministeriö, jne. Sitten myös sosiaalisessa mediassa tuotetaan, no oikeastaan aina jos joku julkaisu on tulossa, niin sitä sitten erikseen vielä mainostetaan sitten sosiaalisessa mediassa, Facebookissa ja Twitterissäkin, että tällainen julkaisu on julkaistu. Tai sitten jos meillä on erilaisia kampanjoita, niin niitäkin sitten vielä mainostetaan siellä sosiaalisessa mediassa. Ja sitten on vielä erilaisia muita kampanjoita ja yhteistyötä. Esimerkiksi eräs yhteistyökurssi Aalto-yliopiston kanssa tai keskustelutilaisuudet ulkopoliittisen instituutin kanssa. Tässä vuosivuodelta me ollaan muodostettu entistä suositummaksi yhteistyökumppaniksi. Me ei ehkä tähän mennessä olla itse niin aktiivisesti niin kuin tarjottu itseämme yhteistyökumppaniksi, että yleensä se on mennyt niin päin, että meille on niin kuin tullut se niin kuin ehdotus siitä, että olisiko teillä kiinnostus se lähteä tällaiseen yhteistyöhankkeeseen, ja me sitten toimituksen sisällä näytetään peukaloa ylös tai alaspäin. No, niin kuin Marja tuossa sanoi, meitä on noin satapäinen tekijäjoukko, ja nämä on kaikki siis vapaaehtoisia. Tämä monesti musta tuntuu jotenkin tosi ihmeelliseltä, että miten me ollaan saatu niinkin sellainen osaava ja ammattitaitoinen porukka ihan vapaaehtoispohjalla kasaan, ja ollaan pystytty organisoitumaan niinkin tehokkaasti, niin kuin ollaan tehty. Jokainen aina sen oman päivä työnsä ja toimensa ohella sitten pystyy kontribuoimaan ulkopoliittisesti, tai siis jokainenhan aina niin kuin
tyypillisesti kirjoittaa siinä niin omasta asiantuntijuuden aihealueestaan, on se sitten vaikka Japanin politiikka tai Turkki tai sodankäynnin eri muodot jne. Mutta tämä meidän tekijäjoukko on kyllä niin kasvanut tässä vuosien aikana aika suureksi. Että tämä meidän ulkopoliittislehti perustettiin vuonna 2011, että me ollaan nyt jo 11 vuotta vanhaa, mutta siinä ajassa on kyllä tapahtunut kaiken näköistä. Tässä vähän tätä meidän toimitusjakoa. Meillä on siis kuusi tuollaista eri aihealueen toimitusta, ja siihen vielä podcast-tiiminkin voisi oikeastaan nimetä yhdeksi toimitukseksi. Mutta tämä Suomi-toimitus, jonka kasvatti maan itsekin, se keskittyy Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa käsitteleviin aiheisiin, vaikkapa Suomen NATO-jäsenyys tai Suomen tiedediplomatia, jne. Eurooppa-toimituksessa keskitytään sitten enemmän näihin niin kuin Euroopan maiden tapahtumiin, Saksan tai Ranskan vaalit esimerkiksi. Konfliktit ja turvallisuustoimituksessa keskitytään nimensä mukaan erilaisiin konflikteihin, vaikka nyt tämä ajankohtainen Ukrainan sota tai voi olla vaikka vähän spesifimpi näkökulma johonkin sodankäynnin muotoon tai keinoon, vaikkapa nämä paljon puhutut dronet sodan käynnissä tai muut tällaiset miehittämättömät taistelulennokit. Asia- ja Tyynemeri-toimitus käsittelee nimensä mukaisesti Aasian Tyynemeren alueen tapahtumia, vaikka AUKUS-sopimusta tai Japanin vaaleja, jne. Afrikka ja Lähi-itä toimitus keskittyy näihin Lähi-idän konflikteihin monesti, mitä tapahtuu, tai vaikka nämä Beirutin satama räjähdys pari vuotta sitten näin yksittäisenä esimerkkeinä. Ja Amerikka-toimitus sitten kattaa Pohjois- ja Etelä-Amerikan, Pohjois-Amerikan suhteen tietenkin aina vaikka nämä USA-presidenttivaalit ja sitten Etelä-Amerikan suhteen vaikka nämä erilaiset feministiset poliittiset liikkeet muun muassa. Sitten tässä kuvassa nämä vihreät kuviot, nämä on ehkä enemmän tällaisia teknisiä tukitiimiä. Tämä kielenhuolto siis tarkoittaa tällä niin kuin ryhmää ja tiimiä, joka sitten aina vuorotellen siellä jokin kielenhuolto on vastuuvuorossa. Oiko lukee kaikki nämä meidän julkaistavat jutut, ettei pääse mitään tökeröä kirjoitusvirheitä menemään lävitse. Podcast-tiimi vastaa näistä podcasteja, joita julkaistaan joka toinen lauantai. Ja tavanomaisesti meillä julkaistaan juttuja aina maanantaisin, keskiviikkoisin ja sunnuntaisin. Jos tapahtuu jotain erityisen ajankohtaista, niin voidaan ehkä vähän poiketa tästä regulaarikiedosta. Tai jos on paljon juttuja tarjolla, niin ehkä sitten ujutetaan joku ylimääräinen juttu torstaille tai jollekulle muulle päivälle. Viestintätiimi vastaa näistä muun muassa tästä some-sisällöstä ja mainostaa tätä meidän toimintaa. Ja tekniikkatiimi vastaa tästä niin kuin teknisestä puolesta, vaikka meidän verkkosivustoista ja sellaista WordPress-alustasta, minkä kautta me julkaistaan näitä meidän juttuja. Tässä vielä vähän tarkemmin tätä meidän toimituksen työnjakoa ja koko ulkopoliittisen rakennetta. Tässä meidän taustalla toimii ulkopoliittiset ry, rekisteröity yhdistys, mikä tekee tällaisia periaatteellisia päätöksiä siihen, että mihin suuntaan tätä ulkopoliittista laivaa sitten käännetään. Mä oon itsekin siinä hallituksessa mukana. Sitten meidän muurhaiskuningattarena, eli vastaavana päätoimittajana, toimii tällä hetkellä Anna-Stiina Haapasaari. Ja sitten siinä hänen oikeana ja vasempana kätenä toimii toimituspäälliköt, eli minä ja Johanna Metsänheimo toisena toimituspäällikkönä. Toimituspäälliköt enemmänkin ehkä vastaa sellaisesta operatiivisesta toiminnasta, että milloin julkaistaan mitäkin juttuja aina kausikohtaisesti. Ja tässä toimituspäällikköön alla näkyy nämä tekniset tukihommat, mistä mä tuossa äsken puhuin, eli kielenhuolto vastaavat, viestintä vastaavat, jne.
Sitten tuossa toimituspäällikön vieressä näkyy myös tällainen kesken operatiivinen peluri, eli toimitussihteeri. Se on, kun mä äsken tuossa esittelin nämä eri toimitukset, niin jokaisella toimituksella on oma vastaava toimitussihteeri, joka vastaa siitä, että ne toimituksen julkaisut julkaistaan ajoissa ja sitten on ikään kuin päävastuussa niistä juttujen editoinnista. Ja sitten siellä tuossa oikeassa lainassa näkyy nämä meidän aktiiviset työmuurahaiset, eli kirjoittajat, jotka sitten kirjoittaa näitä juttuja, ja toimittajat saattaa myös joskus kirjoittaa, mutta heillä on ehkä enemmänkin sellainen juttujen niin kuin editointivastuu siinä toimikuvana. Eli no, mitä tuollainen vastuullisempi homma on, niin sitä, että enemmän niin kuin henkilökohtaista kontribuutiota tämä toiminta ulkopoliittisessa edellyttää ja päinvastoin. Mutta niin, jos nyt liikutaan lähemmäs tätä meidän seminaarin aihetta, eli tutkittua tietoa, niin ja mitä se meille tarkoittaa, niin ulkopoliitissahan ei ole tiedelehti, mutta tästäkin huolimatta mä näkisin, että meidän toiminnassa on aika paljon tällaista tieteen omaisuutta. Eli meillä on aika tällainen suuri tarkkuus muun muassa lähteiden käytössä. Tässä on ollut puhetta Wikipediasta, mutta jos mä ainakin itse näen jossain jutussa Wikipediaa lähteenä käyttämään, monesti ihan varmuussyistä neuvon etsimään sille muun lähteen, mutta no joo, jotkut käyttää onneksi Wikipediaakin, mutta monesti lähteet noissa jutuissa on jotain tieteellisiä tutkimuksia tai uutislähteitä. Tässä meidän julkaisutyylissä on tietenkin tavoitteena yhtenäisyys. Meillä on sellainen toimitusohjeniminen ohjesääntö nuora, joihin kaikkeen pitää periaatteessa perustaa nämä niiden julkaisunsa. Eli vähän nohkaan, niin kaikessa tieteellisessä tutkimuksessa tavoitellaan sitä tiedeinstituution mukaista julkaisua, niin meilläkin on tällainen yhtenäinen linja tavoitteena. Ja nämä meidän julkaisut, niiden raakaversio pitää aina pari viikkoa ennen sitä itse julkaisupäivää laittaa sellaiseen omaan luonnoskansioon, niin siinä aikana ne käy vielä tällaisen sen toimituksen sisäisen vertaisarvioinnin lävitse, eli se toimitussihteeri ja pari toimittaa vielä lukee niitä vähän ulkopuolisen silmin, ja siitä kautta sitten yhteisvoimin hiotaan se juttu julkaisukuntoon. Ja ennen sitten vielä tuota kielihuoltotarkastusta siinä lopussa. Ja suurin osa, mutta tuntuvan voisin sanoa, että varmaan kaikki näistä meidän tekijöistä on akateemisesti koulutettuja. Me ollaan aika nuorta porukkaa, mikä harukka varmaan jotain 25-40 vuotta. Ehkä nuoremmat on jotain sellaisia gradua tekeviä 25-vuotiaita, ja sitten voi olla ihan tällaisia jo väitelleitä, kokeneitakin tutkijoita nämä 40-vuotiaat, ketkä on mukana. Että kyllä kaikille tämä tutkittu tieto on kyllä ihan tuttu asia. Ja meilläkin on myös tällainen oma erinen eettinen ohjeistus, millä perusteella me julkaistaan näitä juttuja. Monesti noita vieraskynä, mitä me tarvitaan, joutuu jättämään rannalle sen takia, että ne voi olla kauemmin poliittisesti värittyneitä. Että onhan vaikka tieteessäkin oma tutkimusetiikkansa. Tuossa on pieni lainaus Helsingin Sanomien pääkirjoituksesta viime vuodella, joka käsitteli ulkopoliittista instituutiota, kun sen täytti 60 vuotta, miten Helsingin Sanomat meitä luonnehti, eli ulkopoliittista verkosto kasvattaa nuorten tutkijoiden ja toimittajien seuraavaa tutkijapolvea, niin kyllä tämä nyt aika hyvin menee maaliinsa tämä kuvaus. Mutta miten me sitten vaikutetaan tällä tutkitulla tiedolla ympäröivään yhteiskuntaan? Tässä tuli kauhean mielenkiintoisia tällaisia vaihtoehtoisia keinoja, mitä kaikkea tutkitulla tiedolla voi tehdä. Nämä keinot tuoda vaikka sitä sodan kauheutta esille, tai nämä arkeologiblogit jne. Mutta meille tämä tutkittu tieto, no se on väline paremman ulkopoliittisen keskustelun edistämiseksi, että vaikka me ei periaatteessa itse tuoteta tutkittua tietoa, niin me kuitenkin tukeudutaan siihen hyvin vahvasti. No vaikka tämä minulle läheinen asevelvollisuus tutkimuskohteena, niin sekin on sellainen instituutio, joka elää aika vahvasti kansakunnan muistissa, ja kaikki muistelee, että joo, oli 100 astetta pakkasta, kun oltiin Rovajärvellä, mutta no, tutkittu tieto on aina eri juttu.
Me myös kanavoidaan tätä meidän asiantuntemusta julkiseksi tiedoksi, koskien muun muassa kaupallistakin yhteistyötä, mitä me ollaan tehty. Ja vähän niin kuin mä tuossa mainitsinkin, me ollaan tehty yhteistyötä muun muassa Aalto-yliopiston kanssa, saavutti suuren suosion sellainen niin sanottu trollauksen maantiedekurssi, jossa oli meitä ulkopoliittisilaisia luennoimassa siitä, mitä trollaus tarkoittaa ja meidän aikana ja muutenkin. Ja tässä viimeisenä aika tuore projekti on ollut Euroopan parlamentin Suomen toimiston kanssa, missä on sitten sukellettu vähän pintaa syvemmälle vähän niin kuin Euroopan parlamentin toimintaan. Että mä näkisin, että ulkopoliittisuus on tällainen tutkitun tiedon näyteikkuna ja erilainen sisäänkäynti ja näiden kaikkien nuorten asioiden verkostoitumisareena. Että todennäköisesti jokainen analyysi, minkä mä kirjoitan ulkopoliittisille, saavuttaa enemmän logioita kuin mitä vaikka mun väitöskirja tulee koskaan saavuttamaan. Tässä on pieni tapaus. Tässä julkaistiin analyysi melkein pari vuotta sitten mun Suomi-toimituksesta. Mä olin siellä silloin toimitussihteeri ja meillä on uusi kirjoittaja Juhanna Ketola. Hän kirjoitti jutun siviilikriisinhallinnasta, miten se naisistuu ja ammattilaistuu, mutta sen rakenteet oli tuolloin vähän vanhentuneita. Tämä juttu perustui vähän osittain Johanna omiin kokemuksiin, kaikkiin tutkinnon tiedon lähteisiin ja haastatteluihin, mitä hän teki. Tästä käynnistyi eräänlainen lumipallo, jonka myötä tämä kirjoittaja Johanna Ketola kutsuttiin useisiin keskusteluihin ulko- ja sisäministeriöön. Ja tästä aiheesta sen tuli myöhemmin laajoja lausuntoja, muun muassa Safer Globalta ja muistaakseni joltain toiseltakin taholta, jossa hyödynnettiin tätä julkaistua analyysiä. Ja lopulta tästä johti jopa lakimuutokseen, jossa sitten uudistettiin tätä siviilikriisinhallinnan asiantuntijoiden rekrytointimenettelyä. Tämä oli mun mielestä tällainen ehkä ne kaikkein konkreettisin niin kuin keino, mitä niin kuin näillä meidän jutuilla on saatu aikaan, jolle vielä kirjoittanut ensimmäinen juttu. Ja mullakin ensimmäinen sellainen juttu, minkä mä ohjasin niin kuin toimitussihteerinä ekaa kertaa. Mutta jos nyt luodaan tässä lopussa vähän niin kuin katsaus menneeseen ja katsaus tulevaisuuteen, niin kun tämä ulkopoliitis perustettiin silloin 11 vuotta sitten, niin tämä oli sellaisen muutaman opiskelijan luomus, muistaakseni paljon julkisuudessa esiintynyt UPMin tutkija Matti Pesukin oli tätä perustamassa, niin tämähän on siis kasvanut siitä potenssiin 10, että meillä on nykyisin se satakunta nuorta asiantuntijaa, ja ulkopoliitis on tällainen nuorten asiantuntijoiden profiilin nostattaja, erilainen kasvuyhteisö. Ja ulkopoliitisesti myös siihen viitataan kasvavassa määrin valtavirta mediassa, ja me ollaan myös saavutettu aika suurtakin arvostusta tämän niin kuin eri alan asiantuntijoiden keskuudessa. Muun muassa UPin johtaja Mika Aaltola kuulemma aika usein nostaa Twitter-tilillään ulkopoliittiset juttuja esille, tai vaikka vihreiden europarlamentaarikko Ville Niinistö. Eli vaikka me ollaan nuoria, niin ei se niin kuin sitä tarkoita, että vaan niin kuin nuoret lukisivat ulkopoliittisesti, että kyllä meitä lukee ihan tällaiset kokeneetkin kaverit. No tähän liittyen on entistä kasvaneempia vaatimuksiakin itse ulkopoliittisesti ja kohtaan, mitä meiltä odotetaan, ja meistä on myös tullut entistä kysytympi yhteistyökumppani. Ja sitten tähän liittyen me tavoitellaan tällaista entistä suurempaa poikkitoimituksellista yhteistyötä meidän sisällä, myös entistä laajempia näitä yhteistyöverkostoja. Tätä voi mun mielestä kuvata lyhyesti todettuna siten, että tämä ulkopoliittisikin aika lailla ammattilaistuu tällaisena verkkomediana, että vaikka siitä ei juuri kukaan ei saa virallisesti palkkaa, niin se on kyllä kaikille ihan niin kuin henkilökohtaisen edunkin mukaista niin kuin nostattaa sitä omaa profiilia ja tuoda sitä oman tutkinnon tiedon asiantuntemusta esille. Mutta joo, kiitoksia tästä teidän huomiosta. Ihan mielelläni kuuntelen vielä kysymyksiä ja pyrin vastaamaan niihin paran tietokseni mukaan.